Aurinko on tuolla jossain, sitä ei ole kauheasti tässä nyt näkynyt, mutta siellä se vaan on, ja tälläkin hetkellä sen pinnalla on erittäin runsaasti auringon pilkkuja. Ja nämä pilkut nyt liittyy siihen, että aurinko noudattaa noin 11 vuoden syklejä, joiden aikana sen magneettinen aktiivisuus voimistuu ja hiipuu. Tämmöinen silmiin nähtävä merkki auringon magneettikentän voimakkuudesta on tosiaan auringon pilkut, niiden lukumäärä ja myös niiden sijainti. Ja tulevien magneettisten syklien voimakkuutta pyritään ennustamaan, mutta se on osoittautunut haastavaksi. Apuna puuhassaan useat aurinkoa tutkivat luotaimet. Ja nyt meitä kiinnostaa se, että mitä auringon sykleistä tällä hetkellä tiedetään, millainen on tällä hetkellä käynnissä oleva sykli numero 25, joka on osoittautunut taas vähän yllätykselliseksi, ja miten auringon syklin yhteys maan magneettikentän häiriöihin aikanaan selvisi. Näistä asioista meille on tullut kertomaan avaruusfysiikan professori Emilia Kilpua Helsingin yliopistolta. Emilia, tervetuloa ja ole hyvä. Joo, kiitos Anne esittelystä, ja tosiaan kerron teille tässä tästä auringon sykleistä ja minkälaista on tämä auringon aktiivisuus tai miten se näistä auringon pilkuista sitten tiedetään. Mun piti katsoa itse, tähän oli hyvä, että Anne mainitsi tuosta, että siellä on paljon auringonpilkkuja tänään. Mun piti laittaa tähän tämän päivän auringonpilkkuluku, mutta tietenkin unohtiin sen päivittää. Eli se on tällä hetkellä 62, eli siellä tosiaan on useampia pilkkuja auringossa. Tämä ei ole siis tältä päivältä kuvaa, mutta ollaan tämmöisessä auringon syklin nyt aktiivisemmassa vaiheessa. Ja se, miten tämä esitelmä on tänään rakennettu, niin tässä on muutamia kysymyksiä, mitä mä käyn tässä esityksen aikana läpi. Eli yksi kysymys on tämä, että miten auringonpilkkusykli aikoinaan löydettiin. Sitten, mitä nämä auringonpilkut sitten tarkemmin ovat. Sen jälkeen, että mistä nämä pilkuissa havaitut syklit johtuvat. Ja sitten katsotaan tuota, että missä nyt mennään, miten nämä pilkut liittyy revontuliin ja miksi pilkkujen lukumäärä kertoo sitten auringon aktiivisuudesta. Ja lähdetään ensin tosiaan tästä, että miten aikoinaan tämä auringonpilkkusykli löydettiin. Eli tässä on tosiaan Galileo Galilei, hän on yksi kaikkien aikojen tunnetuimpia tiedemiehiä, ja hän oli sitten yksi ensimmäisiä, ei ensimmäinen, mutta yksi ensimmäisiä, joka sitten tarkasteli taivaita ja katsoi kaukoputken läpi, ja hän käytti sitä sitten tämmöisiin tieteellisiin tarkoituksiin, eli löysi sieltä muun muassa Jupiterin kraaterit ja Jupiterin siis kuita ja kuun kraaterit, mutta hän tutki myös sitten näitä auringon pilkkuja. Ja tässä on esimerkiksi yksi tämmöinen Galileon auringonpilkku piirroksista vuodelta 1613. Näitä löytyy itse asiassa tosi hyvin koottuna tuolta netissä tämmöiseltä Galileo Sunspot sivustolta. Ja näitä pilkkuja tosiaan tiedettiin jo ennen Galileon aikaa, että niitä on olemassa. Eli suurimmat näistä auringonpilkuista on itse asiassa noin Jupiterin kokoisia. Keskimäärin nämä läikät on noin maan kokoisia. Ja ne suurimmat pilkut sitten näkyy myös paljain silmin. Mutta tietenkään aurinkoa ei kannata tarkastella ja ei saakaan tarkastella paljain silmin, jos haluaa säilyttää silmät terveinä. Mutta miten sitten aikoinaan niitä pilkkuja sitten tutkittiin, niin oli esimerkiksi silloin joku tämmöisen hyvin sumuisella säällä, tai jos joesta nousi tämmöistä aamusumua ja niin kuin ajoitettiin ne pilkkutarkkailut sitten hyvin aikaiseen tai hyvin myöhäiseen hetkeen päivässä, tai sitten oli esimerkiksi tämmöisiä hiekkamyrskyjä jossain Mongolian aavikoilla tai suurten metsäpalojen aikaan, jotka sitten himmensi sitä auringon kirkkautta sen verran, että pystyttiin sitten näitä pilkkuja näkemään. Mutta Galileon ajoista näitä pilkkuja sitten alettiin paljon systemaattisemmin tutkimaan kuin aikaisemmin, ja Galileo niihin aikoihin ei ollut ainoa, joka niissä innoissaan tutki. Eli yksi tämmöinen henkilö oli tämmöinen jesuittapappi Christopher
Schneider, joka oli sitten yhdistänyt tämmöisen kaksi hyvin, hyvin erilaista uraa, ja heillä oli hyvin erilaiset näkemykset sitten Galileon kanssa, että mitä nämä pilkut oli. Eli tuohon aikaanhan vielä haluttiin uskoa tähän varsinkin kirkollisissa piireissä tähän maakeskiseen maailmankuvaan. Ja sitten nämä pilkut ajateltiin, että ne oli niin kuin kirjaimellisesti tämmöisiä tahroja siellä täydellisen auringon pinnalla. Eli ajateltiin, että koko tämä taivas ja kaikki mikä maan kuun ylinen maailma, niin sen pitää olla sitten niin kuin täydellinen. Ja se ei sitten käynyt täällä auringossa, olisi ollut jotain tämmöisiä täpliä, mitkä tulee ja menee, niin se ei sitten sopinut siihen kuvan ollenkaan. Ja muun muassa tämä Christopher Schneider, hän oli sitä mieltä, että ne olisivat sitten tämmöisiä aurinkoa kiertävien kappaleiden varjoja, mutta Galileo sitten käytti paljon havaintoja ja osoitti, että näitä pilkkuja tulee, ne muuttaa muotoa, ne kiertää tietyllä lailla, eli niiden täytyisi olla tämmöisiä auringon pinnan piirteitä, ja tästähän tuli sitten iso kiista sitten Galileon ja kirkon välille. Mutta se, mikä hyöty tästä oli, niin nämä molemmat sitten niinkö tukeakseen näitä päätelmiä, niin he teki hyvin tämmöisiä tarkkoja havaintoja näistä auringonpilkusta ja merkitsi niitä sitten ahkerasti ylös. Ja yksi näistä on tämmöinen Rosa Ursina teos, jonka tämä Schneider julkaisi. Tämä on siitä kirjasta ja siitä muun muassa näistä havaittiin sitten, että miten näitä pilkkuja, miten ne liikkuvat. Huomattiin muun muassa jopa näistä varhaisista teoksista se, että pilkut liikkuu eri nopeudella, eli aurinko pyörisi eri lailla sitten ekvaattorin ja tuolla sitten napojen kohdilla. Mutta palataan siihen sitten myöhemmin. Mutta joo, tämä oli tosiaan merkittävässä asemassa, oli sitten tämä Galileon työ myös siinä aurinkokeskisen maailmankuvan hyväksymisessä. Ja sitten kävi niin, että on ihan mielenkiintoinen sattuma, että aika pian sen jälkeen, kun sitten nämä Galileo ja Schneider oli näitä pilkkuja tutkinut, niin nämä pilkut sitten käytännössä katosivat kokonaan. Eli siinä oli tämmöinen useiden kymmenen vuosien ajan jakso, kun auringon pinta oli hyvin tyhjillään, eikä niitä pilkkuja sitten ollut. Mutta sitten niitä pilkkuja alkoi ilmestyä takaisin pikkuhiljaa, ja niitä alettiin sitten taas innokkaasti tutkimaan. Eli yksi tämmöinen varhaisia pilkkututkijoita tehnyt oli Christian Horepau, ja hän teki, olikohan se nyt noin 17 vuoden tai joku tämmöinen vähän yli 10 vuoden tutkimuksia näistä auringonpilkuista. Eli tässä on, näkyy tässä alhaalla vuodet ja tuossa ylhäällä on auringonpilkkuluku ja tässä on suurin piirtein se ajanjakso, jota tämä Repau sitten tutki. Mutta hänen näistä mittauksistaan on periaatteessa niin kuin nähtävillä, että ne pilkut muuttuu säännöllisesti. Mutta hän ei sitten tehnyt niistä sen suurempia päätelmiä. Et sitten myöhemmin tämmöinen Samuel Schwabe, hän sitten teki myös näitä omia havaintojaan, eli hän havaitsi sitten päivittäin näitä auringonpilkkuja melkein parinkymmenen vuoden ajan, ja hän sitten päätteli siitä, että näiden pilkkujen lukumäärä muuttuu noin 10 vuoden jaksossa. Ja tätä kutsutaan joskus myös sitten Schwaben sykliksi tätä, joka on nyt tarkentunut tuohon noin 11 vuoteen. Mutta sitten yhdet kattavimmista niin teki tämä Johann Rudolf Wolff sitten tuossa 1800-luvun vähän ennen puolta väliä alkoi tekemään niitä, ja hän myös sitten yhdisteli todella paljon ja ansiokkaasti näitä aikaisempien ihmisten havaintoja näistä auringonpilkuista. Ja tämä tosiaan myös osoittaa, että tällä oli hyvin tämmöistä pitkäjänteistä työtä olla auringon tutkija, eli tosiaan niin kuin joka päivä menivät ja sitten tekivät niitä auringonpilkkuhavaintoja ja laittoivat niitä ylös ja keräsivät pitkiä aikasarjoja. Ja näistä sitten selkeästi näkytään, että siellä tosiaan on se 11 vuoden jaksollisuus useamman syklin ajan. Ja myös Wolff sitten teki tämmöisen kaavan, jota kutsutaan sitten Wolffin auringonpilkkuluvuksi, minkä avulla sitten tämä auringonpilkkuluku sitten määritellään. Eli se ei ole pelkästään silleen, että lasketaan yksittäisiä pilkkuja, vaan siinä otetaan huomioon myös sitten niin kuin
pilkkuryhmien määrät, ja siinä on myös jonkinlainen nykyään tämmöinen tekijä sitten sille havaintoasemalle tai havainnolle, mikä sen on sitten tehnyt. Mut se on tosiaan tämä Wolfin auringonpilkkuluku on vieläkin tänä päivänä käytetään, ja siitä on nämä pitkät mittaukset sitten olemassa. Eli tosiaan nykyään sitten tiedetään, että auringon tämä noin 11-vuotinen sykli, niin erittäin hyvistä havainnoista tiedetään, että se on ollut noin ainakin 300 vuoden ajan tämä syklisyys olemassa. Eli tässä on Belgian kuninkaallisen observatorion julkaisemia näitä mittauksia. Eli siellä on vuodesta 1700 asti tuonne tähän päivään asti, ja siinä sitten näkyy nämä auringonpilkkuluvut, miten ne muuttuu, ja katsotaan sitten hieman tarkemmin sitten näitä muutoksia ja minkä takia tämmöistä syklistä vaihtelua sitten havaitaan. Ja tähän olen sitten nostanut tässä muutaman tämmöisen varhaisen auringonpilkkututkijan, eli tosiaan se hetki, mikä täällä oli, että nämä pilkut katosivat, niin sitä nykyään kutsutaan Maunderin minimiksi. Ja nämä Walter ja Annie Maunder, nämä tapasivat tuolla Greenwichin observatoriolla aikoinaan, missä he molemmat tekivät töitä, eli se Walter oli siellä sen paikanjohtaja, aurinkotutkimuksen ryhmän johtaja, ja sitten Annie teki siellä tutkimustyötä sitten muuten, ja sitten kun he meni naimisiin, niin tuo Annie Maunderin piti itse asiassa, hänen piti luopua sitten siitä virastaan, koska silloin naiset ei saanut olla tälleen tehdä töitä tämmöisessä valtion viroissa, mutta hän sitten jatko sitten tätä aktiivista tutkimusta läpi sitten elämänsä ja julkaisi paljon teoksiakin. Mutta tosiaan nämä Walter ja Annie Maunder, he sitten tutki näitä auringonpilkkuja, ja he muun muassa tutki sitten sitä Maunderin minimiä. Mutta yksi tämmöinen, mistä he on jääneet sitten tähän aurinkotutkimuksen historiaan myös, kuin tästä Maunderin minimin nimestä, niin on tämmöinen niin sanottu perhosdiagrammi. Eli he laittoi tämmöiseen kaavioon näitä auringonpilkkuja, eli tämä on tämä heidän alkuperäisiä diagrammejaan. Eli täällä on vuosi 1877, tuolla on 1902, ja sitten tämä katkoviiva on tässä auringon ekvaattori, ja täällä on sitten miinus 40 leveysaste, ja tuolla on plus 40 leveysaste. Ja he sitten laittoi näitä auringonpilkkoja, miten niitä oli havaittu, tämmöiseen kaavioon, ja sitten he huomasikin, että hei, siltä tulikin tämmöinen hieno perhosen siipiä muistuttava kuvio. Ja tätä tosiaan nimetään nykyisesti yleensä niin perhosdiagrammiksi. Eli tässä näkee, että ne pilkut silloin, kun uusi jakso syntyy, niin näitä pilkkuja syntyy tänne keskilatitudeille, ja sitten ne alkaa siitä pikkuhiljaa vaeltamaan tätä auringon ekvaattoria kohti. Ja tässä nyt myös näkee sen sitten, että miten nämä pilkut tälleen, että täällä niitä sitten, kun ne pääsee tänne, niin sitten on tämmöinen jakso, kun niitä pilkkuja on vähemmän. Ja näistä tosiaan, jos googlaa perhosdiagrammin tai butterfly diagram, niin sieltä löytyy nykyään sitten näitä, mitkä on tehty useiden auringonpilkkusyklien ylitse. Eli tämä tosiaan on tämmöinen hyvin tyypillinen tapa sitten niinkö demonstroida sitä auringon aktiivisuussykliä. Okei, sitten ollaan katsottu, että miten nämä auringonpilkut aikoinaan, miten niitä tutkittiin ja miten havaittiin tämä auringonpilkkusykli. Ja sitten on tietenkin yksi kysymys, mikä heräskö näitä tutkittiin enemmän ja enemmän, niin mikä ihmisiä kiinnosti on se, että mitä nämä auringonpilkut sitten on. Et sitä tosiaan ei tuolloin tiedetty, että kun niitä tutkittiin ja löydettiin auringonpilkkusykliä ja Walter Maunder teki tuon diagrammansa, niin se niiden alkuperä oli tosiaan, tai mitä ne ilmensivät, ei ollut selvää. Et sitä muun muassa mietittiin, että voisiko ne olla jotain myrskyjä siellä auringon ilmakehässä, tai voisiko ne olla vaikka jotain meteoriitin iskeytymisen jälkiä siellä auringossa.
Ja tätä sitten selvittääkseen, niin katsotaan tämmöistä henkilöä kuin George Ellery Hale. Eli hän eli tuossa 1800- ja 1900-lukujen vaihteessa, ja hän on yksi tämmöisen auringon tutkimuksen ja sitten tähtitieteen tutkimuksen suuria nimiä. Eli hän ei ollut ainoastaan hieno tiedemies, vaan hän oli tämmöinen suuri visionääri, jolla oli tämmöinen ilmiömäinen kyky sitten saada rahoitusta hankkeilleen. Eli hän rakensi aikoinaan neljä suurinta teleskooppia. Ja tässä heillä tuossa kuvassa, niin hän on tuolla Kaliforniassa Mount Wilsonin vuorella, niin hän siellä koittaa katsella, että olisiko tämä hyvä paikka rakentaa teleskooppia. Ja niin sinne on sitten tehty sitten useampi teleskooppi Heilin johtamana ja nykyäänkin vielä sitten osa näistä käytössä. Tuossa on esimerkiksi tämmöisen Snow-teleskoopin rakennusta tai kuljetusta, mikä sitten vietiin aikoinaan sille Mount Wilsonin vuorelle. Ja Hale myös kehitti sitten toisena henkilönä, jotka tälleen itsenäisesti kehitti tämmöisen heliospektrografin, eli tämmöisen laitteen, mistä voidaan auringossa tietyllä aallonpituudella sitten ottaa kuvia. Tämä oli muistaakseni, että oliko hän jatko-opiskelijana taisi olla, kun hän kehitti tämän laitteen, ja tämä oli sitten asennettu myös siellä Mount Wilsonin vuorella sitten näihin havaintolaitteisiin. Ja tämän perusteella sitten Hale tutki näitä auringonpilkkuja, eli hän suuntasi sen laitteensa sinne ja tutki sitten sen valon, mikä tulee sieltä auringosta, niin sen spektriä. Ja hän sitten havaitsi, että ne spektriviivat oli järjestäytyneet tietyllä tavalla tai hajonneet semmoisen, että ne ei ollut yksi ainut viiva, niin kuin olisi voinut odottaa, vaan oli sitten jakautuneet useampaan osaan. Ja sitten hän tiesi sen, että hieman aikaisemmin niin oltiin osoitettu laboratoriossa perustuen, että jos on voimakas magneettikenttä, niin sitten ne atomien energiatasot lähettää sitä valoa silleen, että se magneettikenttä häiritsee niitä ja ne on jakautuneet juuri sillä lailla, kun hän havaitsi näistä auringon pilkuista. Eli kyseessä on niin sanottu Zeemanning-efekti, ja siitä oli myönnetty itse asiassa silloin myös, oliko se nyt toinen koskaan Nobelin fysiikan palkinto. Ja hän oli myös nähnyt, mulla on kohta semmoinen vähän uudempi kuva, mistä näkyy paremmin, mutta hän oli nähnyt myös semmoisia niin kuin pyörteitä siellä auringon pilkkujen lähellä, että hän oli miettinyt myös perustuen näihin sähkömagnetismiin liittyviin töihin, että voisiko siinä olla kyseessä jo tätä ennen, että voisiko siinä olla kyseessä joku tämmöinen sähköinen tai magneettinen ilmiö. Mutta joo, tämä oli todella iso juttu silloin aikoinaan, kun Hale paljasti tämän magneettikentän auringon pilkuista. Siis tämä ei ole oikea lehti. Täällä oli netissä löyty tämmöinen, millä pystyi tekemään tämmöisiä uutisia, mutta voisin kuvitella, että silloin olisi ollut tämmöinen uutinen, että aurinko on magneettinen. Ja tosiaan tämä tunnettu professori Hale löysi nämä, ja hän julkaisi nämä tuloksensa sitten Astrophysical Journal-lehdessä, jonka perustaja ja editoria hän sitten oli. Ja ne tosiaan ei ole näitä, osoittautui, että ne ei ole tämmöisiä myrskyjä siinä mielessä, että me käsitetään myrskyt maan ilmakehässä, eikä meteoriittien jälkiä, vaan niissä oli tämä magneettikenttä, joka johtui sitten tästä Zeemannin tämmöisestä spektriviivojen hajoamisesta. Ja tämän tosiaan oletettiin, ja niin kuin se osoittautuikin, että tämä avasi sitten tietenkin täysin uudet sitten mahdollisuudet tämän auringon tutkimiseen. Ja tässä on nyt tämmöinen Daniel Inouye's aurinkoteleskoopin MAUilla ottama tämmöinen supertarkka kuva auringon pilkusta. Eli nämä on todella upeita, mitä nämä kuvat nykyaikana on. Eli tässä näkee se tumma keskusta ja sitten täällä näkyy tämmöisiä säteittäisiä säikeitä. Eli toi auringon pilkut, ne on tummia, koska ne sitten koostuu, nykyään tiedetään, että ne koostuu semmoisista vuotuupeista, mitkä tulee sieltä auringon, nousee sieltä auringon sisältä, kenttä kaartuu ja sitten se menee takaisin sisälle. Ja se
magneettikenttä niissä on voimakkaampi kuin ympäristöstä, joten se estää sen kuuman plasman nousemisen sieltä auringon sisuksista, joten verrattuna siihen ympäristöön ne pilkut on sitten viileämpiä ja näkyy sitten tummina sitä muuta auringon pintaa vasten. Ja tätä, että miksi nämä just ihan tämän näköisiä on, niin tämä liittyy sitten jotenkin siihen, miten ne magneettikentät siinä auringon pilkkujen ympärillä sitten siellä auringon ilmakehässä sitten kulkee. Ja sitten toinen tämmöinen mielenkiintoinen lainalaisuus näihin auringonpilkkuihin liittyen on niin sanottu tämmöinen Halein sykli. Eli Hale myös sitten huomasi semmoisen mielenkiintoisen jutun, kun hän tarkkaili pitkiä aikoja näitä auringonpilkkuja, niiden magneettisia havaintoja, että näiden pilkkujen niin sanottu polariteetti kääntyy aina auringon syklistä toiseen. Eli tässä nyt näette, että jos tässä olisi tietty auringonpilkkusykli, niin toi sininen tuossa olisi niin kuin vaikka kenttä, joka menee aurinkoon sisään, ja punainen on silloin, joka tulee auringosta ulospäin. Ja eri pallonpuoliskolle on aina eri suuntaan ne polariteetit, koska se kenttä tekee luppia sen auringon ympäri, ja samoin myös täällä pienemmillä mittakaavoilla. Mutta sitten kun mennään seuraavaan aurinkosykliin, niin tietyllä pallonpuoliskolla sitten on kääntynyt tämä pilkkujen niin sanottu polariteetti. Eli täällä on nyt se punainen polariteetti on nyt ensimmäisenä, kun se täällä oli jälkimmäisenä, ja vastaavasti vaihtuu myös toisella pallonpuoliskolla. Eli tässä on sitten tämmöinen nykyaikaisia tämmöisiä auringon magneettikentän mallinnusta, eli täällä on otettu auringon pinnalta magneettikenttää ja sitten sen avulla on rakennettu tämmöinen kuva siitä auringon globaalista magneettikentästä. Ja toivottavasti mä nyt sanon oikein päin, mutta nämä punaiset on tässä magneettikenttää, joka osoittaa aurinkoon päin, ja vihreä magneettikenttää, joka osoittaa ulos auringosta. Ja tässä nähdään, että vuonna 2007, niin täällä oli tämä punainen polariteetti täällä ylhäällä, vihreä ja alhaalla, ja sitten siitä seuraavaan auringon noin 11 vuotta eteenpäin, niin sitten se on kääntynyt se kentän suunta. Eli tämä tarkoittaa sitä, että auringon koko magneettikenttä heittää täydellisen kuperkeikan 22 vuoden välein, eli se kääntyy, aloittaa jostain, niin se kääntyy ympäri takaisin siihen samaan konfiguraatioon. Ja eli käytännössä se tarkoittaa sitä, että auringon pohjois- ja etelänavat vaihtaa paikkaansa. Ja tätä tosiaan kutsutaan tätä kuperkeikkaa Halein sykliksi. Eli esimerkiksi maan magneettikentällähän on myös muutoksia. Maan magneettikenttä vaihtaa, tiedetty, että se vaihtaa napaisuutta, mutta ne muutokset on hyvin, hyvin hitaita, hyvin epäsäännöllisiä tähän auringon verrattuna. Eli vähän sama idea, jos maan magneettikenttä vaihtaisi 22 vuoden välein, niin auringossa on oikeasti todella silleen yllättävää, miten tämmöinen suuri muutos tapahtuu verrattain lyhyessä ajassa ja hyvin niinkö säännöllisesti. Okei, eli nyt tosiaan tiedetään, että auringolla on näitä syklejä, sekä tämä aktiivisuussykli, missä auringonpilkkujen lukumäärä kasvaa, pienenee noin 11 vuoden ajan jaksoissa, ja sitten se koko kentän polariteetti heittää vielä sitten kuperkeikkaa, eli pohjois- ja etelänavat vaihtaa paikkaansa. No mutta joo, tämä oli tietenkin ihmisten mielestä hirveän mielenkiintoista silloin aikoinaan. Se on vieläkin mielenkiintoista ja haluttiin tietenkin tietää, että mistä tämmöiset syklit sitten johtuu. Ja tutkimus tosiaan jatkuu, eli se Hale sitten perusti sitten tämmöisen yksityisen laboratorion lopulta tuonne Pasadenaan, missä hän sitten jatkoi näitä auringon tutkimuksia ja hänen kuoltuaan siellä sitten tuli muita tiedemiehiä sitten käyttämään hänen näitä laitteitaan, ja he jatkoi sitten auringon ja varsinkin tämän auringon magnetismin tutkimista. Ja näiden pohjalta sitten alkoi pikkuhiljaa syntyä käsitys, miten näissä tähdissä
Ja tämä myös liittyy tietenkin kiinnostukseen, miten maan magneettikenttä syntyi. Mutta auringossa oli nimenomaan, mikä sitten oli kans myös se vaikeus, niin selittää, että minkä takia siellä on niin hyvin, hyvin säännöllinen tai kohtuullisen säännöllinen tämmöinen ja nopea tämmöinen magneettinen sykli. Ja tämä lähti oikeastaan Joseph Larmorin ehdotuksesta, että auringon magneettikenttä syntyy sähköä johtavan nesteen virtauksesta, ja siitä sitten lähdettiin tekemään tämmöistä dynaamoteoriaa, eli että se vähän niin kuin tämä pyörän dynaamo niin, että se sitten synnyttää siellä se liike sitä magneettikenttää. Ja täällä sitten tämmöinen Thomas Cowling, niin hän sitten ehdotti tämmöistä niin sanottua omega-efektiä, eli tuossa on tuo omega, miksi on tämmöinen luuppi, niin siinä oli sitten ideana just nimenomaan se, että se pyörii siellä se sähköä johtava neste, eli synnyttää magneettikenttää, ja sitten se, että se aurinko pyörii epätasaisesti, eli navat ja auringon ekvaattori pyörii eri tahtiin, siinä on melkein noin 10 päivän ero, eli auringon päivän tasaaja pyörii paljon nopeammin, ja se sitten venyttää tämmöisiä magneettikenttiä sitten tämmöiseksi luupeiksi, ne kiertyy korjallisvoiman johdosta, kun ne nousee, ja sitten ne vihdoin pullahtelee tuolta auringon pinnan lävitse. Eli tässä niin kun on ajateltu, että tässä lähdetään niin kun liikkeelle siitä auringon minimin aikaisesta maapallon magneettikenttää muistuttavasta dipolikentästä, ja sitten tämä pyöriminen tekee siitä kentästä sitten monimutkaisempaa, ja täällä näkyy nyt sitten, kun tämä kenttä tulee tämmöisinä luuppeina tuon auringon pinnan lävitse, ja ne olisi nyt niin kuin sen auringonpilkkujen jalkoja täällä. Eli tällöin, kun tämä auringon minimi, niin niitä pilkkuja ei ole, mutta sitten kun se kenttä muuttuu monimutkaisemmaksi ja monimutkaisemmiksi maksimia lähestyttäessä, niin sinne tulee sitten näitä auringon pilkkuja. No joo, tähän oltiin hyvin tyytyväisiä tähän selitykseen, mutta sitten se toinen isompi kans ongelma oli vielä, että miten päästä sitten tämmöisestä monimutkaisesta kentästä takaisin tämmöiseen yksinkertaiseen auringon minimiin. Ja tähän on sitten ollut muutamia teorioita, että yksi oli tämmöiseltä aurinkotuulen isän Eugene Parkerin ehdottama tämmöinen alfa-efekti, missä sinne syntyisi tämmöisiä pieniä sykeröitä, jotka vuorovaikuttaisi keskenään silleen, että ne muodostaisi taas sitä yksinkertaista kenttää. Ja sitten toinen tämmöinen, mikä on nykyään ehkä enemmän ajateltu, mitä siellä tapahtuu, niin on tämmöinen Popov-Leipokin sykli, missä täällä sitten tämmöiset magneettikentät, mitkä täältä on pullahdellut pinnalle, ne tapaavat toisensa siellä auringon ekvaattorin lähellä, ne tuhoavat toistensa kenttää silleen, että sinne jää sitä olemassa olevalle syklille vastakkaista kenttää, joka sitten tämmöiset suuret virtaukset auringon pinnan lähellä, ne kuljettaa sitä navoille, ja jossa ne sitten tuhoaa sitä kenttää ja kääntää sitä pikkuhiljaa. Eli tässä on tämä auringon dynaamosykli, magneettikentän syntymisen sykli, tälleen yksinkertaistettuna, esitettynä nämä, eli miten minimistä maksimiin ja miten sitten maksimista päästään minimiin. Ja joo, tässä on tosiaan sitten näitä auringon magneettikenttiä, eli täällä on minimin aikainen kenttä, mä en tiedä sanoa, että mä just väärinpäin, tässä pitäisi olla oikein, eli toi punainen on magneettikenttää, mikä osoittaa aurinkoon päin, vihreä on se, mikä osoittaa auringosta ulospäin. Mut kuitenkin, ja sitten toi sininen on semmoisia suljettuja magneettikenttäviivoja, eli se suljettu tarkoittaa sitä, että tietyn rajan sisällä ne kenttäviivat kääntyy sitten takaisin sinne aurinkoon. Ja tässä sitten nähdään myös tämä, että miten se muistuttaa tämmöistä tietynlaista dipolikenttää. Eli tässä olisi tämmöinen niin kuin sauvamagneetti. Sitten kun mennään tuonne maksimia kohti, niin se auringon tämmöinen kokonaisvaltainen kenttä muuttuu hyvin paljon monimutkaisemmiksi. Eli sitä ei voi enää yksinkertaisella dipolilla kuvata. Mutta sitten kun kuluu noin se
noin 11 vuotta, mennään seuraavaan auringon minimiin, niin sitten se kentän suunta on kääntynyt. Eli nyt täällä on tuo ulospäin osoittava kenttä ylhäällä ja noin aurinkoa kohti osoittava kenttä on sitten alhaalla. Eli tämä sauvamagneetti nyt tässä on sitten kääntynyt ympäri. Tuolla taustalla näkyy muuten se auringon magneettikentän mittauksi, eli toi harmaa on tämmöistä, missä on tiettyä rajaa, heikompi kenttä, sitten nämä vaaleet ja tummat on sitten voimakasta kenttää, mikä tulee ulos ja mikä menee sisään auringosta. Eli tämä on se mittaukset, mitä on sitten käytetty tekemään tämä malli, minkä te tässä kuvassa näette. Eli sinne syötetään aina sisälle tämmöinen kartta auringon pinnan magneettikentästä ja sitten siitä rakennetaan auringon magneettikenttä. Eli me emme pysty niinku mittaamaan suoraan tätä aurinkoa ympäröivää tätä magneettikenttää, mutta pinnalta saadaan hyvät mittaukset. Joo, ja mä mainitsin sitten nämä meridionaalivirtaukset, eli vähän samalla lailla kun maapallolla on suuria merivirtauksia, niin auringossa on havaittu, että siellä kiertää tämmöiset suuret virtaukset, mitkä kuljettaa sit sitä magneettikenttää tuonne navoille ja sitten palauttaa sitä takaisin. Niiden nopeudet on tuommoinen 25 kilometriä tunnissa, eli ne on sinällään hyvin hitaita, mutta se nopeus on juuri sopiva, että se ehtisi niinku pyörittää sitä auringon 11-vuotista sykliä. Ja se on tietenkin mielenkiintoinen kysymys, että mistä tämä tiedetään, koska tämä tapahtuu auringon pinnan alla ja auringon valo, mistä me saadaan niin käytännössä lähes kaikki tieto auringosta, niin se syntyy siinä auringon pinnalla ja sitten siellä kaasukehässä. Eli meillä pitää olla joku keino, millä pystytään kurkistamaan sinne auringon pinnan alle. Ja se, miten tämä tehdään, niin se on niin sanottu helioseismologia. Eli samalla lailla kun maassa tutkitaan, pystytään tutkimaan asioita näiden, tässä nyt on siis näiden maanjäristysaaltojen avulla, niin voidaan sitten tutkia tätä auringon rakennetta siellä risteilevien erilaisten aaltojen kautta. Eli siinä muun muassa havaitaan, että miten tämä auringon pinta heiluu pikkusen edestakaisin. Ja sitä mittaamalla sitten saadaan tietoa niistä aalloista ja voidaan sitten rakentaa monimutkaisin menetelmin tietoa, että minkälaista on auringon sisällä. Joo, ja tässä, että ymmärtää tätä auringon aktiivisuutta, niin pitää ymmärtää, minkälaista on se auringon sisärakenteet. Eli aurinkossahan on ydin noin 25%. Sitten siinä on tuonne noin yksi kolmasosa enää jää jäljelle pinnalle, niin se siirtyy sit siitä ytimestä säteilemällä. Ja sen jälkeen se ei pysty enää sitten säteilemällä kulkemaan, vaan se lämmittää tuota pintaa ja syntyy sitten tämmöinen konvektiokerros, eli vähän niin kuin puurokattilan pohja lämpenee ja sitten sieltä nousee semmoisina valtavina kuppina sitä plasmaa ylöspäin pinnalle, jäähtyy, vajoo takaisin ja sitten se sykli siellä pyörii sitten jatkuvasti. Ja tämä niin sanottu konvektio, niin tämä näkyy siinä auringon pinnalla tämmöisenä hienona rakeisena sitten ilmiönä, eli tässä kannattaa katsoa jotain YouTube-videoita, tämä näyttää tosi hienolta, kun se auringon pinta siellä jatkuvasti pulppuilee ja elää tämän konvektion seurauksena. Ja tämän konvektiokerroksen katsotaan, että on erittäin tärkeää sille magneettikentän syntymiselle. Ja toinen on sitten tämä mainittu tämä auringon pyöriminen epätasaisesti. Eli tässä on noin auringon 0,5 auringon sädettä, eli puolessa välissä tässä auringon sisuksista. Sitten täällä on auringon pinnalle asti. Ja tässä on pyörimisnopeus. Eli nähdään, että nuo auringon sisukset tuohon noin 0,7 vähän alle asti, niin se pyörii niin kuin kiinteä kappale, mutta sen jälkeen se alkaa pyörimään sitten epätasaisesti.
Eli nämä ekvaattori pyörii selkeästi nopeammin sitten kuin nämä korkeat leveysasteet. Ja tämä myös tiedetään tuosta siitä helioseismologiasta. Mutta se pinnalla tapahtuva, niin se pystyttiin jo tosiaan päättelemään niistä auringon pilkkujen liikkeestä. Ja tämä, missä tämä muuttuu tosiaan tämä pyöriminen, niin se on tämä kerros, missä, tai rajapinta, missä tämä säteily muuttuu konvektioksi. Ja siitä on käytetty nimitystä tämmöinen kuin tacoline. Ja mä en ole tosiaan tietoinen, onko sillä joku hyvä suomennos tuolla kerroksella. Mutta sitä pidettiin, että se olisi semmoinen tosi tärkeä sen magneettikentän synnylle, kun siellä on just varsinkin tämmöisiä hyvin monimutkaisia liikkeitä. Mutta sitten mielenkiintoinen havainto on, että tämmöisillä keveillä auringon kaltaisilla tai tämmöisillä keveillä tähdillä, mitkä on täysin konvektiivisia myös, niillä on sitten hyvin auringon kaltainen magneettinen sykli. Eli se ei voi olla ainakaan sitten niinku kriittinen tämä kerros sille magneettikentän synnylle. Ja se, mikä tekee sitten konvektiosta just mielenkiintoisen, että on sitten tämmöisiä hyvin massiivisia tähtiä, jos nämä uloimmat kerrokset vaikka syntyy sitten koko tai kuljettaa energiaa kokonaan säteilemällä, niin niillä sitten taas ei havaita vastaavanlaisia magneettisia syklejä. Eli tämä on aika mielenkiintoista tämä auringon magneettisuus myös sitten niin verrata muihin tähtiin ja miten tärkeää sille magneettikentän synnylle on sitten se tähden rakenne ja se energian kulkeutuminen, mitkä sitten riippuu muun muassa siitä tähden massasta. Ja tämä auringon pinnan eläminen, se konvektio, niin se on myös sitten sen magneettikentän elämiselle hyvin tärkeää, koska se pitää sitten sen pinnan koko ajan liikkeessä ja liikuttaa sitten auringosta ulos työntyvää magneettikenttää. Eli jos tuota konvektiota ei olisi, niin olisi hyvin erilainen tähti. Ja sitten tässä on nämä kaksi kysymystä, mitkä mä nyt yhdistin tähän, että miten pilkut liittyy revontulin maassa ja miten pilkkujen lukumäärä kertoo auringon aktiivisuudesta, tai siis miksi se kertoo auringon aktiivisuudesta. Ja siinä on mulla vissiin väärä vuosiluku, pitäisi olla 1852. Eli tällä on tuommoinen henkilö kuin Edward Sabine, niin hän oli tiedemies, joka myös teki sitten paljon merimatkoja, niin kuin monet tuon ajan tiedemiehet, eli oli laivalla tämmöisillä avustavina tähtitieteilijöinä, mutta hän siinä teki myös paljon sitten tämmöisiä geomagneettisista häiriöistä mittauksia, ja hän oli mukana muun muassa, että ne ei ole mitään tämmöisiä pieniä purjehdusmatkoja, vaan yrittivät etsiä muun muassa vuoteisväylää. No, mutta kuitenkin, että hänellä oli sitten erittäin hyvät kattavat mittaukset noista geomagneettisista häiriöistä. Sitten hänellä oli myös nämä kattavat auringonpilkkuluvut sieltä, mitä tämä Rudolf Wolf oli sitten rakentanut. Ja sitten hän vertasi näitä käyriä, ja hän huomasi, että ne onkin ihan niin kuin melkein identtiset. Ja hän sitten veti siitä johtopäätöksen, että ehkä näillä auringonpilkuilla on jotain tekemistä maan geomagneettisten häiriöiden kanssa. Ja samalla muun muassa tiedettiin jo tuolloin, että kun revontulia näkyy, niin magneettikenttä on häiriintynyt. Ja sitten oli tämä kuuluisa tapahtuma, mistä monet on varmaan kuullut, eli tämä niin sanottu Carringtonin myrsky vuonna 1859. Eli silloin tähtitieteilijä ja auringontutkija Richard Carrington, hänellä oli tämmöinen oma yksityinen observatorio Englannissa, ja hän siellä joka ilta tutki ahkerasti säntillisesti auringonpilkkuja ja merkitsi niitä muistiin, kun hän sitten yhtenä iltana huomasi tämmöisen valtavan välähdyksen siellä auringossa. Ja hän oli sitten ihan ihmeissään, että mitä siellä tapahtui, ja hän jäljensi sen hyvin tarkasti. Tässä on hänen piirtämänsä kuva. Se kesti noin 5 minuutin ajan, ja sitten se niinku hiipui pois, ja hän odotti tuonne auringonlaskuun asti, että jos se palaisi, mutta mitään ei tapahtunut. Ja sitten päivä siitä niin puhkesi tämmöinen valtaisa geomagneettinen myrsky maan magnetosfäärissä, jossa revontuli näkyi Kuubaa ja Havaijaa myöten, ja lennätit verkot sekosivat. Ja hänet sitten kutsuttiin tuonne Lontoon kuninkaallisen tiedeseuraan sitten kertomaan tästä, ja siellä oli toinenkin tähtitieteilijä eläkkeellä ollut, hän oli toi, nyt mä unohtin hänen nimensä, sukunimi, siis etunimi oli myös toi
Richard sattumoisin, niin oli molemmat nähneet tämän. Ja tota noin, he sitten niin raportoivat, että siellä auringossa tapahtui tämmöinen suuri välähdys. Ja sitten epäiltiin, että olisiko sillä ollut niin yhteyttä tähän myrskyyn. No kaikki ei tästä tykänneet. Tässä tämä herra, jos tunnistatte, niin hän on Lordi Kelvin, eli William Thomson. Hän oli aikanaan hyvin kuuluisa tiedemies muun muassa lämpöopin alalta. Mutta hän oli sitä mieltä, että ei ole mitenkään mahdollista, että aurinko, joka on niin kaukana 150 miljoonan kilometrin päässä, niin voisi mitenkään vaikuttaa maahan, että se on täysin älytön ajatus. Ja koska hän oli tunnettu tiedemies ja hänellä oli hyvät aikeet, hän yritti nämä juttunsa perustaa parhaalle tieteelliselle tiedolle, mitä silloin oli, niin tämä sitten loi paljon epäilystä sille, että voiko ne olla sitten yhteydessä. Ja muun muassa siihen, että auringon pinta silloin tiedettiin, että se on noin 6000 Kelvinin lämpötilassa. Ja tällä oli sitten hyvin merkittävää se, että tuossa 1940-luvulla huomattiin, että auringon korona onkin paljon lämpimämpi. Eli sieltä oli noin 70 vuotta aikaisemmin sitten löydetty semmoinen mielenkiintoinen vihreä viiva heti heliumin löytymisen jälkeen auringon spektrista, jota sitten pitkään ihmeteltiin, että mikä se on, että onko se uusi alkuaine koronium vai jotain muuta, kunnes sitten selvisi, että se on tämmöinen, oliko se nyt 13 kertaa ionisoituneen rauta-atomin lähettämää säteilyä, ja siitä sitten pääteltiin, että ne rauta-atomit voi olla niin ionisoituneita, korkeasti ionisoituneita, niin siellä koronassa täytyy olla ihan älyttömän kuumaa. Ja totta kai tähän mennessä oli myös sitten opittu havaitsemaan niitä välähdyksiä, mitä ne Carrington oli silloin havainnut ennen sitä myrskyä, ja huomattu, että syntyy tämmöisiä välähdyksiä, joita roihuksi nimetään, niin auringossa sitten tai maassa sitten tulee näitä geomagneettisia häiriöitä. Ja tässä näkyy auringon magneettikenttää pinnalta, eli siellä nämä valkoiset ja mustat on voimakasta magneettikenttää, ja tässä on sitten auringon pilkusta kuva. Eli se, miksi sitten nämä roihut ja auringon pilkut sitten on yhteydessä toisiinsa, niin on se, että ne alueet, missä on tämä voimakas magneettikenttä, niin on juuri niitä alueita, missä niitä putkiloita tulee sieltä auringon pinnalta, ja missä se magneettikenttä on sitten monimutkainen. Ja tässä on ultraviolettivalon aallonpituudella otettu kuva auringosta. Eli siellä auringossa on niitä magneettikenttiä, jotka liittyy näihin pilkkuihin. Ja siellä pyörii sitten nämä varatut hiukkaset villisti ympäri. Ja ne samalla sitten lähettää säteilyä muun muassa ultraviolettivalon aallonpituudella, jotka sitten näkyy kauniina niissä otetuissa kuvissa. Eli tämmöisinä kirkkaina täplinä. Ja sitten tässä on tämä roihun periaate, mitä Carrington havaitsi. Eli siellä auringossa on, tässä on nämä punaiset ja vihreät ja siniset on auringon magneettikenttiä. Eli ne magneettikentät siellä sitten liikkuvat, kun se auringon pinta poreilee. Ne tulee yhteen ja silloin siellä voi tapahtua tämmöinen räjähdysmäinen magneettikentän uudelleen järjestäytyminen, mikä sitten kiihdyttää edelleen hiukkasen. Ne hiukkaset syöksyy magneettikenttäviivoja pitkin kohti auringon pintaa, missä ne sitten törmää vähän tihempään plasmaan, ja sitten sieltä syntyy sähkömagneettista säteilyä, joka me sitten havaitaan roihuna. Eli siinä on tosiaan oleellista, että siellä on nämä voimakkaat, monimutkaiset magneettikentät. Ja sitten hieman myöhemmin selvisi, että sieltä auringosta lähtee lisäksi tämmöisiä valtavia plasmapilviä 1970-luvulla, eli lennätettiin tämmöisiä koronagrafeja avaruudessa, millä luodaan keinotekoinen auringon pimennys. Eli tuossa on auringon kiekko, tuossa on koronagrafin peittävä levy. Ja kun tämmöisellä katsotaan aurinkoa, saadaan himmeä korona näkyviin. Ja sitten havaittiin tosiaan, että sieltä syntyi tämmöisiä suuria plasmapilviä hyvin eri nopeuksilla eri suuntiin. Ja nämä myös sitten on yhteydessä siihen auringon aktiivisuuden vaiheeseen. Eli silloin, kun on aktiivisuus huipussaan, niin näitä syntyy paljon. Ja sitten vastaavasti, kun aurinko on
heikommillaan, niin se magneettikenttä on heikompi, se ei ole niin monimutkainen, jolloin tapahtuu paljon vähemmän näitä purkauksia. Ja tässä on sitten ihan mallinnusta mun ryhmästä, me mallinnetaan näitä purkauksia, eli tuolla näkyy auringon pinnan magneettikenttä ja sitten nämä eriväriset viivat tässä on, niillä on vain eri väri sen takia, että ne erottaa toisensa, niin tämmöisiä auringon näihin kiertyneisiin rakenteihin liittyviä purkauksia. Tuolla näkyy, miten se auringon magneettikenttä elää ja miten sieltä sitten nousee ja lähtee tuommoinen purkaus. Eli revontulien kannalta yksi ongelmallinen juttu on, että me ei tiedetä näiden purkauksien magneettikenttää havainnoista. Meidän pitää mallintaa sitä siellä koronassa. Ja sitten viimeinen kysymys tässä, eli missä nyt mennään. Eli tässä on auringonpilkkumittauksia 1950-luvulta tuonne 2020 vuoteen asti ja tähän päivään saakka. Ja jos nyt ensin katsotaan tätä edellistä auringon sykliä, eli se Wolf tosiaan nimesi ne auringonpilkkusyklit, oliko se nyt 1750, koska se oli suurin piirtein se sykli numero 1, ja nyt ollaan menossa syklissä numero 24. Ja tässä on ennustuksia vuodelta 2015 olleessa paperissa, missä on koottu yhteen, kun haluttiin ennustaa tämän syklin 24 voimakkuus. Ja kysyttiin sitten, että miten tämä nyt meni nämä ennusteet, niin tässä on hirveä haitari. Täällä on niin kuin eri tieteellisiä menetelmiä, millä niitä on tehty. Että siinä on hyvin, hyvin erilaisia, miten sitä auringon kenttää yritetään ennustaa. Osa on mallinnusta, osa perustuu esimerkiksi niin kuin ihan maassa olevaan aktiivisuuteen. Ja täällä oli niin kuin tuonne melkein 200 auringonpilkku maksimi ja sitten ihan, että olisi tuommoinen superpieni sykli sitten, eli noin 40 auringonpilkkuluku. Eli todella, todella valtava haitari näissä auringonpilkkuennusteissa. No nyt jos mennään sitten tähän meneillään olevaan sykliin, eli sykliin numero 25, eli nyt me ollaan siinä nousevassa vaiheessa. Ja silloin kun tämä sykli alkoi, milloin yleensä nämä auringonpilkkuennusteet tehdään, niin, tai ensimmäiset kunnon ennusteet tehdään, niin silloin Yhdysvaltain meri- ja ilmastotutkimuslaitos, eli NOAA, ja sitten NASA, heidän asiantuntijapaneeli, ne ennusti, että tämän syklin 25, sen maksimi on heinäkuussa 25, ja maksimi auringonpilkkuluku on 115. Eli tämä sykli alkoi joulukuussa 2019. Silloin havaittiin ensimmäiset uudet pilkut, siellä keskilatitudeilla olevat pilkut, jotka oli tämän syklin 25 polariteettia. No sitten, kuinka sitten tosiaan kävikään? Eli aurinko käyttäytyi hieman eri lailla kuin odotettiin, tai nuo ennustukset sanoo. Eli tässä on tuo ennuste, mikä annettiin, ja tässä on sitten auringonpilkkuhavaintoja. Eli nähdään, että tämän syklin aktiivisuus nousee nopeammin ja se on nousemassa korkeammalle. Ja nyt sitten ihan vasta tuli tämä NOAA:n ja NASAn uusi tuore ennuste. Eli nyt ennustetaan, että tämä sykli 25, että sen huippu olisikin jo ensi vuonna tammikuusta lokakuuhun. Ja auringonpilkkuluvuille tälläkin on vieläkin iso niin kuin haitari. Eli siellä olisi, että se olisi noin 150, mutta silleen, että voisi olla noin 140 tuonne 170, eli ei olisi mitenkään tulossa sitten merkittävästi pienempi sykli ainakaan kuin edellinen sykli oli. Eli se edellinen sykli, mä katsoin, että oliko mulla, täällä taisi olla itse asiassa se, joo, eli toi edellinen sykli numero 24, niin tämä oli heikoin sykli 100 vuoteen, 116 oli se auringonpilkku maksimi. Ja tällainhan oli, muistelen, kun tässä oli hyvin myös pitkä auringon minimi tässä välissä, niin oli tosi paljon puhetta siitä, että ollaanko nyt menossa uutta tämmöistä Maunderin minimiä kohti, onko auringonpilkut kokonaan häviämässä, mitä nyt tapahtuu, niin nyt nähdään, että niin tosiaan ei näytä olevan käymässä, vaan tästä syklistä voi tulla niinkö selkeästi isompi myös kuin, tai onkin varmaan tulossa selkeästi voimakkaampi sykli kuin tuo 24 sykli oli.
Eli auringon käyttäytyminen on tosiaan, ei sitä hirveän tarkasti tiedetä eikä osata sitä ennustaa. Ja tähän liittyy muun muassa tämmöisiä kysymyksiä, että onko nämä Maunderin minimit ja sitten niin sanottu tämmöinen moderni maksimi. Eli jos te katsotte näitä pitkiä auringonpilkkulukuja täältä Galileon ajoista tähän nykyaikaan, niin tämä on tämmöinen niin sanottu moderni maksimi, mikä alkoi itse asiassa suurin piirtein samaan aikoihin kuin avaruusaika, eli mielenkiintoinen tämmöinen yhteen sattuma. Eli onko nämä tämmöiset heikot, jolloin näitä pilkkuja ei käytännössä ole juuri ollenkaan, ja tämmöiset sitten selkeästi korkeamman aktiivisuuden ajat, että onko ne harvinaisuuksia, vai sattuuko niitä usein, esiintyykö ne jaksollisesti vai satunnaisesti, ja mikä fysikaalinen prosessi sitten aiheuttaa nämä muutokset. Ja auringon aktiivisuutta on pystytty tutkimaan myös paljon pidemmälle, eli yksi tapa tähän on se, että auringon aktiivisuus muuttaa heliosfäärin magneettikenttää, mikä vaikuttaa ulkopuolelta tulevien kosmisten säteiden määriin. Ne kosmiset säteet törmää ilmakehään ja siellä ne sitten synnyttää radiohiiltä, jonka vaihtelut sitten tallentuu muun muassa puun renkaisiin. Ja niiden avulla on voitu sitten rakentaa pitkiä aikasarjoja auringonpilkkuaktiivisuudesta. Eli tässä on tuonne tämmöinen ihan viime aikoina julkaistu artikkeli, jossa 1000 vuodesta noin tänne 2000, vuodesta 1000 tuonne 2000-luvulle. Ja tässä näkee, että tämmöiset minimijaksot toistuu. Myös täällä on sitten tämmöisiä selkeästi korkeamman aktiivisuuden aikoja. Mutta se, mikä tässä minusta on kiehtovaa, että tässä näkyy, että tämä jotenkin tämä 11-vuotinen sykli täällä pysyy. Se välillä menee tosi heikoksi, välillä melkein häviää kokonaan, mutta aina se sitten niinkö palaa sitten takaisin. Eli aurinko voisi sanoa, että se on vähän tämmöinen niinkö epätäydellinen kello, ja varsinkin verrattuna esimerkiksi vaikka maan magneettikentän muutoksiin. Eli nämä tässä paperissa löysi, että pienemmän ajan se on näissä suuren minimin ja suuren maksimin tiloissa. Ja tämän perusteella löysi jotain tämmöistä jaksollisuutta noille minimeille, mutta suuret maksimit toistuivat epäsäännöllisesti. Mutta suurimman osan aikaa on tämmöinen syklinen keskimääräinen aktiivisuus. Ja sitten, miksi tämä on niin haastavaa, eli sitä tulikin tässä jo osittain tässä esitelmässä esille, eli se auringon magneettikenttä syntyy siellä pinnan alla, mitä meillä on vaikea havaita. Siihen syntyyn todennäköisesti se on hyvin turbulentti, epälineaarinen prosessi, jossa voi olla tämmöiset pienen mittakaavan ilmiöt myös tärkeitä, eli sen mallinnus on todella haastavaa. Ja sitä ei tosiaan osata vielä ennustaa sitä sykliä, että mikä se tulee pitkillä aikajaksoilla olemaan. Ja sitten tähän loppuun mainitsen tästä ESAn Solar Orbiter-luotaimesta. Eli tämä on kohtuullisen uusi, muutamia vuosia sitten laukaistu missio, joka ensimmäistä kertaa sitten ottaa muun muassa kuvia lähellä sitten noita auringon napa-alueita. Eli sen luotaimen taso nousee sitten sieltä ekvaattorista tai planeettojen kiertotasoista sitten ylemmäs. Ja siitä sitten odotetaan, että se pystyisi niin kuin varsinkin jäljittämään niitä pieniä plasman virtauksia erilaisilla menetelmillä, tekemään lähempää aurinkoa näitä Doppler-mittauksia, tutkimaan niitä suuria meridionaalivirtauksia ja sitten sitä magneettikentän kulkeutumisesta pienemmillä mittakaavoilla ja sen tuhoutumista. Ja sitten myös yhdistää nämä sitten moniin muihin havaintoihin, mitä tehdään sitten auringosta. Ja sitten ihan loppuun tosiaan mainostasin tätä minun ja Hannu Koskisen kirjoittamaa. Tämä ihan vasta julkaistiin tämmöinen aurinko, tutti ja tuntematon tähtemme, eli tähtemme, mikä kertoo sitten tästä auringon tarinaa sen ihan sieltä synnystä sinne loppuun asti. Ja varsinkin tässä kirjassa on punaisena lankana, että kuljetetaan tämmöistä yleistä fysiikan sitten tutkimuksen tarinaa tässä auringon tutkimuksen mukana, eli sieltä niin kuin historiasta sitten tähän päivään asti. Mut kiitokset. Tässä oli esitelmä, eli jos on kysymyksiä, niin hyvä.
Kiitos tosi paljon. Mä sanon nyt ihan muistaessani tässä tätä Emilian ja Hannun aurinkokirjaa saa myöskin itse asiassa Ursasta, saa myöskin muista verkkokaupoista, mutta myöskin meiltä. Me ei ehditty laittaa sitä verkkokauppaan tänään, mutta se tulee sinne huomenna. Eli jotta tiedätte. Mutta meillä on tullut kysymyksiä tänne chattiin tosi kivasti, ja mä nostaisin täältä ensimmäisenä kaksi tällaista, jotka oikeastaan vähän niin kuin käsittelee samaa asiaa. Mä otan ne nyt tässä yhdessä. Ensimmäinen Joo. kysymys on, vaikuttaako auringonpilkkujen määrä auringon kokonaissäteilymäärään, ja kuinka paljon auringon säteilyteho vaihtelee pilkkujakson aikana ja pidemmällä aikavälillä? Joo, eli se pikkusen vaikuttaa, mutta ne muutokset on hyvin, hyvin niin kuin pieniä sen auringon pilkkujakson edetessä. Ja siitä löytyy muun muassa, no varmaan suomen kielestä yksi hyvä on Heikki Nevanlinnalta löytyy siitä, mikä on vielä tänäkin päivänä hyvin tällainen hyvä sellainen yleiskatsaus, että miten se vaikka sitten vaikuttaa tänne maapalloon tulevaan säteilymäärään. Eli ne muutokset on hyvin, hyvin pieniä. Mutta sitten tietenkin, jos katsotaan tämmöisiä niin pitkiä sitten aikasarjoja, eli aurinkohan esimerkiksi koko ajan niin kirkastuu vähän sen, eli siellä se, että jos sieltä niin ihan synnystä asti lähdetään katsoa, niin siellä on tietenkin ollut sitten hyvin merkittäviä näitä muutoksia, eli oliko se nyt noin 20% himmeämpi, josta sitten aurinko on pikkuhiljaa alkanut kirkastumaan, ja sitten pikkuhiljaa kirkastuu sitten, kun ikä tulee lisää. Ja sillä sitten tietenkin on niillä sitten niin kuin merkitystä näillä hyvin niin kuin näiden satojen tuhansien miljardien vuosien aikaskaalan niin kuin kirkastumisilla, että niillä tietenkin on sitten merkitystä, mutta niillä ei, mitä nyt niin kuin auringon syklin aikana tapahtuu. Joo. Sitten on tämmöinen kysymys, että lasketaanko pilkkuja ympäri aurinkoa vai pelkästään siltä puolelta, joka on siinä hetkessä maahan päin? Ja varmaan myös, että jos lasketaan ympäri aurinkoa, niin miten? Joo, eli ne, miten ne sitten havaitaan, niin ne on sieltä auringon näkyvältä pinnalta. Ja niille pilkuille annetaan sitten niin kuin numerosarjat tai semmoisille auringonpilkkurykelmille. Ja sitten ne pyörähtää sen pinnan taakse, ja sitten jos ne tulee takaisin sieltä, niin niille annetaan aina niin kuin uusi numero. Eli vaikka sen niin kuin näkisi, että se on se sama pilkkuryhmä, niin sitten se käsittääkseni, että ne saa aina sitten tämmöisen uuden active region, eli aktiivinen alue numeron. Että varmaankin just sen takia, että siellä ei sit niinku tiedetä, että mitä siellä toisella puolella sitten niinku oikeasti tapahtuu, niin se on semmoinen konventio. Millä menetelmällä pilkut ensimmäisen kerran havaittiin? No siis ihan ensimmäisenä niin havainnot oli tosiaan näitä niinku paljainsilmin tehtäviä havaintoja. Eli suurimmat niistä on paljainsilmin nähtävillä, ja niitä tosiaan jotkut tyypit ihan katseli myös paljainsilmin, mutta niin kuin tuossa alussa oli, niin oli yleensä silloin, että jos oli tämmöinen hyvin aamu, hyvin ilta, joku tämmöinen niin kuin sumunen metsäpalo, hiekkamyrsky, ja sitten sen jälkeen niitä on niin kuin tutkittu sitten kaukoputkien avulla, ja nyt sitten tietenkin myös sen sitten valon avulla, eli vaikka just tutkitaan niitä magneettikenttiä. Näitä pilkkuja on havainnoitu jo aika pitkään. Onko tilastot avointa dataa ja saatavissa jostain? Joo, niitä kyllä löytyy. Eli esimerkiksi se Belgian kuninkaallinen observatorio, Belgian Royal Observatory, niin niiden sivuilla löytyy esimerkiksi kuvia näistä auringonpilkuista. Sieltä löytyy myös ihan ne mittaukset. Siellä on muistaakseni vuosittaiset aurinkopilkkuluvut. Sieltä löytyy myös päivittäiset aurinkopilkkuluvut, ne voi ladata sieltä ihan kukaan vaan tekstitiedostona ja viedä vaikka Exceliin ja tehdä itse erilaisia kuvaajia. Hyvä. Mitä aurinkoluotaimia tällä hetkellä on käytössä ja mitä niillä tutkitaan? Joo, eli nythän sanotaan, että eletään tämmöistä aurinkotutkimuksen kulta-aikaa. Eli siellä on yksi mielenkiintoinen missio on tietenkin tämä, minkä mainitsin, tämä ESAn Solar Orbiter, mikä ottaa ensi kertaa lähikuvia auringosta ja katsoo noita
napa-alueita tarkasti, eli se on se sen iso juttu. Sitten on tämä NASAn Parker Solar Probe, sitä taas kutsutaan raflaavaksi luotaimeksi, joka koskettaa aurinkoa, eli se nyt ei ihan lennä auringon pinnalle sinne fotosfääriin asti, mutta noin 9 auringon säteen päähän auringon pinnasta, missä tosiaan on jo älyttömän kuumaa. Ja sen juttu on taas sitten tehdä tämmöisiä paikan päällä olevia mittauksia auringon magneettikentästä, auringon plasmasta, energeettisistä hiukkasista. Eli se koittaa muun muassa vastata niihin kysymyksiin, että miten aurinkotuuli syntyy, minkä takia auringon korona on niin kuuma. Ja sitten on se Danielinoe Solar Teleskooppi, mikä on taas sitten maan päällä, eli se tekee sitten myös sitten hyvin tarkkoja mittauksia auringon siitä pinnasta muun muassa. Siltä oli ne hienot auringonpilkkukuvat ja sitten ne kuvat siitä granulaatiosta. Ja sitten on myös merkittäviä luotaimia, niin kuin Solar Dynamic Observatory, joka on, oliko se nyt 2010 vuodesta lähtien havainnut aurinkoa ultraviolettivalon aallonpituuksilla, muun muassa magnetometrejä. Sitten siellä on muutamia muitakin esimerkiksi stereoluotaimet, jotka laukaistiin 2006, niin niistä toinen on vielä hengissä ja ottaa kuvia auringosta. Soho-luotain, joka on ollut vuodesta 1996 asti, niin sekin vielä kuvaa aurinkoa, että siellä on kyllä paljon luotaimia. Mutta se, että sitä magneettikenttää tuossa koronassa, niin se on yksi semmoinen, mitä ei pystytä tällä hetkellä mittaamaan. Se on ihan älytöntä, että Soho on edelleen toiminnassa. Joo, niin musta on. Jotenkin se on niin kuin päästäkää se eläkkeelle. Ei, se on hyvä, että se on siellä. Joo, ja siinä on just se, että se on ainut, joka tällä hetkellä pystyy niin kuin maa-aurinkoviivalta kuvaamaan niitä purkauksia. Eli siellä on just se keinotekoinen auringon pimennys, se koronagrafi. Niin jos Soho menetetään, niin tällä hetkellä ei sit ole sitä koronagrafia siellä aurinkomaalinjalla. Aivan hyvä. Soho, älä jää eläkkeelle. Onko ainoastaan pilkkujen määrä merkittävää vai myös niiden muut ominaisuudet, kuten koko tai kesto? Joo, ne on erittäin merkittäviä myös. Ja pilkkujen koolla varmasti on merkitystä myös siihen, että miten voimakas se magneettikenttä siellä on, miten isoja alueita siellä sitten tulee, mutta sitten myös sillä, että miten monimutkainen se kenttä niissä auringonpilkuissa on. Eli se kenttä niissä sitten jatkuvasti elää, kun ne on syntyneet. Ja ne auringonpilkkurykelmät, mitkä aiheuttaa sitten eniten niitä purkauksia, niin ne on sellaisia, missä on kaikista monimutkaisin magneettikenttä. Eli se monimutkainen tarkoittaa sitten, miten ne on silleen kiertyneet, koska se sitten kerryttää siihen magneettikenttään vapaata energiaa, mikä voi sitten purkautua. Eli pilkut ei tosiaan ole ihan samanlaisia. Ja muissa tähdissä on sitten havaittu semmoisia superpilkkuja, mitkä on sitten ihan valtavan kokoisia. Et se on mielenkiintoista, että kuinka isoja niitä voi syntyä. Ja esimerkiksi vaikka auringossa, että mikä on maksimikoko. Ja miten se sitten, ja sitäkään ei varmastikaan täysin vielä nykyään tiedetä, että miten se purkauksen ominaisuudet sitten on yhteydessä siihen pilkkujen kokoon ja ominaisuuksiin, että se ei ole mitenkään ihan täysin selvää. Minkä takia lämpötila nousee kromosfäärissä tai transitiokerroksessa niin voimakkaasti? Mistä lämpötilaan vaadittava energia on peräisin? Joo, tämä on itse asiassa mielenkiintoinen kysymys, mitä ollaan tutkittu siitä, pohdittu siitä lähtien, kun se selvisi silloin 1940-luvulla. Eli silloin jo pääteltiin, että sen energian täytyy olla jotenkin liittyä siihen magneettikenttään, mutta miten, niin se on vielä avoin kysymys ja muun muassa yksi, mitä nämä aurinkoluotaimet uudet yrittää sitten selvittää. Siinä on paljon tämmöisiä ideoita, yhdet liittyy just siihen konvektioon, mistä oli se kupliva auringon pintakuva, eli se siellä ne auringon magneettikenttäviivat nousee sieltä sisältä sinne koronaan, ja sitten se konvektio tökkii niitä kenttäviivoja, ja niitä pitkin sitten lähtee semmoisia aaltoja, niitä kutsutaan alveenin aalloiksi, ja sitten on ajateltu, että ne alveenin aallot voisivat sitten luovuttaa sitä energiaa siellä ylempänä kaasukehässä, ja se sitten lämmittää sitä koronaa.
Mutta se kysymys on sitten se, että mikä se on se mekanismi, että miksi ne just luovuttaa sitä energiaa siinä hyvin noin lyhyellä matkalla. Sitten toinen liittyy tämmöisiin roihuihin, mitä näytettiin tuossa, mutta semmoisiin ihan hyvin, hyvin pieniin noin purkauksiin, eli niin sanottuihin nanoroihuihin. Eli oli Parkerin idea aikoinaan, että auringossa olisi tämmöinen nanoroihujen meri, eli siellä pamahtelisi tämmöisiä pieniä lämpöpommeja jatkuvasti, jotka sitten lämmittäisi sitä koronaa. Ongelmana on siinä, että ne on niin pieniä, että niitä ei oikein pystytä havaitsemaan. Niitä ei ole kunnollisia, täysin kiistattomia havaintoja ole vielä ihan niin pienistä roihuista. Mitä tällä hetkellä tiedetään auringon pidemmistä sykleistä? Joo, nämä on myös mielenkiintoisia. Eli siellä auringossa on ehdotettu tämmöisiä 100 vuoden, 1000 vuoden, jopa sitten näitä pidempiäkin syklejä, mutta niiden sitten nämä syyt on hyvin, hyvin epävarmoja, että mistä ne sitten siellä auringossa sitten johtuu ja mikä on sitten niiden merkitys tälle koko auringon aktiivisuudelle. Eli se on oikeastaan mielenkiintoista, miten vähän me tästä auringon eri sykleissä tapahtuvasta aktiivisuudesta sitten nykyäänkään vielä tiedetään, niin aina hämmästyttääkö näkee nuo kuvat, että miten edes sitä 11 vuoden sykliä pystyy sitten ennustamaan, tai miten huonosti sitä pystyy ennustamaan. Se jotenkin se liittyy siihen loppupeleissä siihen dynaamoprosessin monimutkaisuuteen. Miksi pilkkuja on vain 40 leveysasteiden välillä? Sen uskotaan, että se liittyy siihen auringon tietynlaiseen siihen pyörimiseen ja siihen, miten se plasma sitten kulkeutuu siellä auringon sisällä. Ja sekin esimerkiksi, että miksi ne pilkut vaeltaa sieltä sitten alaspäin, niin sitäkään ei vielä osata sitten täysin selittää, että se on yksi tämmöinen aurinkomallien iso haaste. Joo, tuntuu hurjalta, että siinä on niinku tämmöinen plasmapallo, joka niinku periaatteessa pyörii, mutta sitten se käyttäytyy kuitenkin kauhean monimutkaisella tavalla Niin on. pitkissä aikaskaaloissa. Onneksi se fuusio kuitenkin siellä ytimessä toimii niin kuin pitääkin. Onneksi, joo, se on Voisi olla huojentavaa. Muuten huono juttu. Tulisi vileä. Joskus näkee Maunder Minimin ja niin sanotun pienen jääkauden yhdistettävän. Onko niillä yhteys vai olivatko ne vain sattumalta samaan aikaan? Ne oli sattumalta samaan aikaan, eli siinä, niin kuin, jos katsoo niitä, että miten se alkoi ja milloin se oli, niin siinä oli niin kuin, hyvin pitkät niin kuin, ajat, milloin ne ei olleet sitten niin kuin, yhtä aikaa myöskään toiminnassa. Ja nythän sitten vaikka tämä nykyaikainen auringon aktiivisuus, kun siinä sitten vaikka puhuttiin just, että nyt on aurinko menossa, auringon aktiivisuus on hyvin korkea, no, okei, meillä on korkeat lämpötilat, mutta sitten se lähtikin pienenemään ja taas nousemaan, että siellä auringossa on koko ajan menee se oma syklisyys, mikä ei sitten niin kuin korreloi sen niin kuin lämpötilan kanssa. Eli jos niitä vertaa sitten niitä käyriä pidemmältä ajalta, niin ei ole sitten semmoista selkeä ole yhteyttä. Ja nuokihan sitten monesti, kun on niitä sellaisia jaksoja, että on sitten muuttuneet lämpötilat globaalisti maassa, niin sieltä on sitten löytynyt esimerkiksi vaikka tämmöisiä tulivuoren purkauksia, mitkä on sitten viilentäneet ilmastoa merkittävästi. Tässä jo mainitsit vähän, että miten tällaisilla täysin konvektiivisilla pienimassaisilla tähdillä on havaittu, että on samantyyppisiä magneettisia syklejä kuin auringolla. Mä jäin sitten tietysti miettimään sitä, että jos meillä on tämmöinen hyvin massiivinen tähti, jolla on sitten pintakerrokset onkin niin kuin radiatiivisia, eli sitten menee toisinpäin kuin mitä auringolla, ja ne konvektiiviset kerrokset on siellä syvällä ytimessä, niin tunnetaanko niiltä minkälaisia magneettisia syklejä tai magneettikenttiä ylipäätään? Sä et siitä sanonut sitten Joo, enempää. En sanonutkaan. Mä en ole niihin kauhean hyvin perehtynyt. Niillä ei niin kuin ainakaan samanlaista sykliä ole, eikä ne käsittääkseni ole niin kuin yhtä lailla magneettisesti aktiivisia, mikä on tavallaan jännä, että jotenkin itse ajattelee, että mitä isompi on, niin jotenkin sitä magneettisesti aktiivisempi on, mutta se on oikeastaan tässä toisinpäin, että ne
keveet, täysin konvektiiviset, nopeasti pyörivät tähdet on just niitä, missä on näitä superroihuja. Kun taas sitten mun käsitys on se, että sitten ne isot tähdet, joilla ei ole sitä konvektiota, että ne olisi sitten niinku rauhallisempia. Ja sehän on niillä sitten epäselvää, että miten niiden magneettikenttä sitten, mikä kuitenkin on havaittu, että niillä on magneettikenttä, että miten se syntyy, että onko se sitten joku tämmöinen siellä ytimestä siirtyvä vai onko niillä sitten joku muu mekanismi, mikä siellä synnyttää. Et se on oikeastaan aika kiehtovaa sitten miettiä niitä, tai niinku oppii myös auringosta niiden muiden tähtien kautta. Ja se on myös sitten, että niillä isoilla tähdillä, että niillä ei ole sitä konvektiota, niin niillä ei ole sitten mitään, mikä tökkii myöskään sitä pintaa samalla lailla, niin niillä ei samalla lailla sitten kerry siihen magneettikenttään energiaa, eikä sitten synny samalla lailla niitä purkauksia. Eli se konvektio on tosi oleellinen auringon kaltaiselle magneettiselle aktiivisuudelle. Hyvä. Hei, kiitos ihan tosi paljon. Meiltä loppui kysymykset ja multa loppui kysymykset, koska muut kysyi aika pitkälle niitä, mitä mä olin itsekin ajatellut kysyä. Tosiaan mainostan vielä tätä Hannu Koskisen ja Emilia Kilpuan Aurinko, tuttu ja tuntematon tähtemme kirjaa. Hankittepa te sen sitten mistä tahansa. Me jatketaan tosiaan ensi viikolla kosmologian tähtihetkien kanssa. Tervetuloa silloin, ja tämä esitelmä tosiaan tulee näkyvään myös tällä kanavalla vielä tästä hamaan ikuisuuteen, mitä se sitten YouTube-tapauksessa tarkoittaakin. Kiitos. Kiitos.